Mä tuun kysyä sulta viinitermejä. Jotkut pitää paikkansa, jotkut ei. Ensimmäinen termi on ontto. Ei ole viinitermi. En mä käyttäisi. Ontto ei pidä paikkansa. Tämä puu on ontto. Mä olisin sanonut jostain viinasta, että onpas. Ontto. Oikein. Pitää maistella lisää sen. Tammiininen. Tammiininen vai tanniininen? Tammiininen. Se on Tamminen. Niinku, tamminen tai tanniininen. Tammiininen. En oo kuullut tammiinista. Joo, ei. Viineissä kyllä käytetään sanaa tanniininen, joka tarkoittaa suuta kuivattavuutta, ja tamminen, joka on sitten taas viinissä sitä, että jos viini on valmistuksen aikana ollut tammitynnyrissä. Mutta näitä kahta ei yhdistetä. Eli me oltiin oikeassa. Te olitte oikeassa. Eläimellinen. No, se on totta. Ei. Ei käy. Eläimellinen. Oikein. Kas vähän. Ai se on. Muhevan maanläheinen. Ei oo. En mä usko, että se on. Cabernet Sauvignon on muhevan maanläheinen. Muhevan maanläheinen on oikea termi. Räjähtävä. Ei viiniin, ei kuulu räjähtävä. Ei ole sekä tuttu, että jos on, niin en tiedä. Räjähtävän hapokas varmasti sopii. Räjähtävä on oikea termi. Aha, no sitten mä ajattelin, että se voisi Se olla. voi. Häikäilemätön. Viiniin ei kuulu häikäilemättömyys. Olisi aika kiva, jos se olisi viinitermi. Sanotaan, että viinit on vähän ujoja. Tarkoittaen tuoksua, että se on vähän semmoinen, että ei oikein meinaa viinin tuoksusta saada mitään irti, niin silloin sanotaan, että on ujo viini. Mutta häikäilemätön on kuitenkin väärä. Tässä kaikki oikealla. Lue lisää tuhtia tietoa Viinilehdestä.